Tervetuloa taas kaikille 70 taas täällä ja tänään me pelataan Blitz SG:tä Hypixelissä. Ja se mun aiempi video sai hyvää palautetta, niin jatketaanpa samaan malliin. Tällä kerralla me ei saa kuolla yhtään kertaa, me voitetaan koko peli. Joo, tää mappi on Valley. Ehkä ihan hyvä, en ole pelannut ehkä ikinä. Ja kuitenkin. Olen pelannut. Siellä onko tämä spawni. Mutta olen pelannut ekassa videossa. Muistatte varmaan. Minnekä se olisi hyvä lähteä? Tuonne. Siellä on chesti. Joo. Vois tommosen raketin laittaa tuonne ilmaan. Noin. Joo. No niin, nyt lähdetään hakemaan tuosta chestistä kamaa. Ei tullut asetta. Kiva. No voihan mördepörd. Ei tuu mitään asetta. Mä tiedän mistä mä ton mörkepördeen repäsin, mutta yhdeskin. Viime kerralla mä lähdin sinne ylös. Nyt mä lähden tänne alas. Näin. Mikähän tää on? Kun ei varmaan enää pääse. Eipäs mennä sinne. Tehdään vähän lyhyempi video, 5 minuuttia. Kestävä ehkä. Tai vähän enemmän. Mutta ei niin pitkää kuin se. Sehän tapettiin siitä. Nyt vois heltit tulla takaisin. Mä meinasin jo, että mä kuolen. Ois kiva, kun sais. Regeneration potun, ne ois ihan kivaa. Missä on seuraava pelaaja? Se on tuolla. Katsotaan, olisiko täällä XP-pottua. Onhan täällä. Otasin. Jos löytyis vielä yksi semmonen, niin ois hyvä. Sieltä tulee. Oi. No niin, me kuoltiin ekana. Tai nyt. Ekalla. No joo, tossa oli vähän mahdoton tilanne, kun tulee selästä tolleen. Mennäänpä toiseen. Ärsyttäviä tämmöiset tiimarit, jotka. Mutta mennäänpäs toiseen. Mä pelaan siis 2. Elikkä tämä on viimeinen. Voidaan laittaa vaikka auran päällä. Miksi se ei jää sillä? Se on ärsyttävää, että pitää aina kirjoittaa kaikki uudestaan. Egypt. Tää on legendaarinen mappi. Tiedätte varmaan minun vanhoista videoistani. Siihenhän loppui minun toisen kanavan pelailut. Siihen juttuun. Voitaisiin ottaa kyllä tämä spelealogis tästä näin. Suunnataan. Mennäkö se olisi hyvä tuohon? Siinä on tupla chesti tossa. Noin. Niin siitä voisin ottaa vähän kamaa. Tämä on se paras mappi koko Hypixeli. Ei ollutkaan tässä double chestia. Se oli tässä toisessa, mutta ihan sama. Olihan tää ihan hyvä idea ottaa tuon. Tulee puhelimessa ihan kivasti viestejä näin. Sehän lähti helposti.
On vähän lagaa, kun nää varppailee nää pelaajat kivasti. Voiko Chain tommosen armorin löytää? Ei ainakaan ennen voinut, nyt varmaan voi. Nyt tulee speleologista. Jätetään noin menee. Ja sitten kun lagaa vähän tää kyllä. No, ei se mitään haittaa. Siellä on tappelu. Mitä ihmettä? Äkkiä karkuun. Toi oli hitsi. Se lensi ihan hirveän pitkälle. Tuossa on joku knockback tuossa miekassa. Se ei ollut kiva. Me varmaan kuollaan tuolla todennäköisesti jossain vaiheessa. On varmaan nytten niinku. No niin, me kuoltiin vielä toisessa. Mutta ihan sama. Elikkä nyt en enää pelaa yhtään. Ja se ois moi moi.